lämpimistä hyvistä sanoista. On oikeasti huikea magee olla täällä. Niin kuin ensimmäinen vinkki kaikille, miksi mä oon täällä, niin tämä itse asiassa johtuu siitä, että mä menin kommentoimaan Miljan Twitter-postausta joskus keväällä tai aikaisemmin, kun puhuttiin kapasiteetista tai laitteesta, mitä tarvitaan web-koodaukseen. Ja kysyin vaan, että puhutaanko tästä pilvistä vai laitteesta, niin sit ruvettiin puhumaan pilvistä. Ja muutaman mutkan kautta, niin nyt seuraavat puoli tuntia, vajaa puoli tuntia puhutaan siitä, mitä ne pilvipalvelut oikeasti on. Teistä ei kenestäkään tule pilvipalveluiden asiantuntijoita, mutta tavoite, että teistä edes niin kuin X määrä innostuisi, motivoituisi tutkia lisää, mikä tämä juttu on, miten niitä pystyy käyttämään. Ilmaiseksi pääsee liikkeelle, täytyy vaan löytää ne oikeat tavat, mihin mä annan ehkä vähän vinkkejä seuraavan puolen tunnin aikana. Yes. Eli mun historia, oikeastaan mun missio on rakentaa digitaalisia asiakaskokemuksia. Se, mitä Rasmus sanoi, mitä me ollaan pilvellä tehty 6-7 vuotta, niin autettu softafirmoja, autettu IT-firmoja digitalisoimaan sitä myyntiä ja asiakaskohtaamista. Mitä mä teen nykyään pilven lisäksi Laurealla? Opetan käytännössä samaa aihetta, digitaalista asiakaskokemusta, digitaalisen liiketoiminnan rakentamista tradenomi-opiskelijoille. Ja kolmas näkökulma mulla oikeastaan tähän niin kuin digitaaliseen murrokseen löytyy mun pojasta, nykyään 7-vuotias poika, niin me oltiin ekaa kertaa hänen kanssa 6-vuotiaana koodikoulussa Googlen Digital Karagessa Kluuvissa. Se muutos on ihan huikea. Ei mulla 6-vuotiaana ollut tietoa edes tietokoneista, vaikka mä niin kuin pidän itseni niin sanotusti diginatiivina, että mä oon päässyt alusta asti tekemään noita juttuja, mutta se, että toisten kahdella ja 6-vuotiaana sitä, miten koodataan, niin ihan huikea muutos. Miksi pilvistä kannattaisi olla kiinnostunut? Tämä on Eurostatin kysely, ei ole tuoreempaa. Vuodet 2018 näkyy varmaan siinä linjojen päähän ihan käsittämättömän huonosti. Mutta korkein pylpyrä vasemmalla on Suomi, mikä indikoi sitä, että Suomen markkinoilla Suomessa pilvipalveluiden käyttöön vuonna 2018 oli suurinta koko Euroopassa. Sitten kun mietitään sitä toista aspektia, miksi pilviä pitäisi käyttää, suhteellisen tuore Flexeran tutkimus, paljon asioita, mitkä ajaa, mitä yritykset on tekemässä pilvipalveluiden osalta vuonna 2020 tai 2021. Siellä on paljon kehittämistä, paljon pilveen viemistä, paljon sen tehostamista, sen paremmin ymmärtämistä. Ja niin kuin jokainen, joka ymmärtää pilvistä sen verran, ei tarvitse osata konfata, ei tarvitse osata käyttää, mutta kun ymmärtää, mitä se mahdollistaa ja mitä sillä tehdään, niin on niin paljon helpompaa toimia eri asioissa ihmisten kanssa. Tämähän on se alkuperäinen kysymys, mikä meillä on. Onko pilveä oikeasti olemassa? Vai onko se vain jonkun toisen kone? Ja jos niin kuin rautapuolelta ajatellaan, niin tuo konesali kuvituskuva niin sanotusti, niin konesali näyttää ihan samalta kuin se näyttää aina aikaisemmin. Ei siellä ole mitään ihmeistä. Siellä on paljon pöhinää, paljon vilkkuvia valoja, lasikaappeja ja ei siinä ole mitään uutta. Teknologia on ihan lähestulkoon samaa kuin aikaisemminkin. Mutta se, mikä on muuttunut, niin tietyllä tapaa, jos otetaan 10-20 vuotta taaksepäin, niin lähdettiin siitä vasemmalta harmaasta. Jokaisella meillä oli oma pönttö, puhuttiin pöntöistä. Ne oli oikeasti harmaita pönttöjä, niissä ei ollut mitään hienoa, kun laittoi päälle, niin lähti hirveä meteli. Niiden käyttöaste oli jossain 10-20% välissä todella huono. Eli sulla oli paljon rautaa, mihin sä olet investoinut, mitä sä et käyttänyt, ja lopputulos oli se, että sitten kun se kapa loppui kesken, niin sun piti ostaa lisää. Sitten päästiin keskimalliin, eli punaiseen niin sanotusti niin kuin virtualisointimalliin, eli opittiin hyödyntämään, tehostamaan sitä rautaa paremmin. Edelleen malli oli se, että aika paljon sitä rautaa oli omassa omistuksessa, oli täytynyt investoida siihen rautaan, oppia se virtualisointi. Tuli toki kumppaneitakin mukaan, mutta nyt missä mennään, niin tietyllä tapaa pilvi, sininen tolppa on tuonut sen, että pystytään skaalaamaan isompi määrä fyysistä kapasiteettia monen eri asiakkaan käyttöön. Mahdollistaa myös niitä uusia liiketoimintamalleja, eli enää ei tarvitse ostaa sitä harmaata pönttöä, vaan sä ostat vaan luvan käyttää pientä osaa tuosta sinisestä pöntöstä. Sitten kun mennään siihen, että minkä tyyppisiä erilaisia pilviä on olemassa, niitä on vaikka mitä.
Mut niin kuin tärkeä on ymmärtää, miten valitaan se oikea pilvityyppi, eli mitä halutaan. Jos lähdetään vasemmalta, niin sanotusti on-premise tarkoittaa sitä, että sulla on se oma rauta, sä oot investoinut siihen rahaa, sä oot investoinut siihen sun osaamista, aikaa, asioiden tekemiseen. Sitten mennään kapasiteettipuolelle, IaaS, sä ostat käyttöoikeuden kapasiteettiin, mutta sun täytyy konfiguroida se kapasiteetti, sun täytyy osata käyttää sitä kapasiteettia. Sitten mennään PaaS-maailmaan, eli alustoihin, missä esimerkkinä vaikka tietokanta on konfiguroitu, ylläpidetty, päivitetty sun puolesta ja sun osaaminen rajoittuu siihen, että sun täytyy osata käyttää sitä tietokantaa. Sitten on meille kaikille tuttu SaaS, yleisesti vaikka sähköposti, Gmail, Office 365, se on SaaSina tarjottu, eli teillä ei ole mitään muuta responssia kuin pitää huoli niistä niin sanotusti omista tunnuksista ja siitä datasta, mikä siellä on. Oikea pilvi on jossain määrin aina tapauskohtaista ja kyse on siitä, että kuinka paljon sä haluat investoida sun aikaa, rahaa, sun osaamista, taitoja ja mikä sun oikea tarve on. Mun vinkki kaikille tässä puhtaasti on, että mitä nopeammin sä saat tuotantoon, niin sitä parempi. Ja usein se silloin ajaa siihen, että etsitään niitä valmiimpia ratkaisuja, eli se, missä toi pylpyrä on niin sanotusti enemmän oranssi kuin sininen. Pilveä voi niin sanotusti käyttää tai tuottaa kolmella eri tapaa. Yksityinen pilvi on tehty just sulle. Se on aika lähellä sitä perinteistä mallia, että sulla on X määrä rautaa, mikä sulla on, se on konfiguroitu pilveksi. Siinä on joku palveluntarjoaja, joka sen tuottaa ja pitää huolta, että se toimii. Sitten toisessa ääripäässä on julkinen pilvi, mikä on se meille tuttu pilvi. Eli kuka tahansa voi mennä ottaa käyttöön, laittaa luottokortin sisään. Kaikki toimii niin kuin elokuvissa. Sitten on hybridimalli, mikä monimutkaistaa tätä. Toisaalta tarjoaa uusia mahdollisuuksia, eli käytännössä lähes poikkeuksetta puhutaan nykypäivänä hybridimallista, mikä tarkoittaa sitä, että käytetään sekä yksityistä että julkista ja useita eli julkisia pilvipalveluita yhdessä sen palvelun tuottamiseen. Sitten kun puhutaan, mitä ne pilvet on, Rasse spoilasi tänne multa, no ei ole kenellekään mitään uutta, mutta kolme isoa toimijaa, mitkä meiltä löytyy, Amazon, edelleen ylivoimaisesti markkinajohtaja, Google, cloud-platformi, ainoa, mikä tarjoaa kapasiteettia Suomen Haminasta. En tiedä, onko kukaan käynyt siellä lähellä. Haminassa on iso lipputanko, mutta siellä on myös Googlen konesali. Sinne ei pääse käymään, mutta se on ainoata puhdasta Suomi-kapasiteettia, mitä tuollaiselta globaalilta pilvipalvelun tarjoajalta saa. Sitten meillä on Azure, Microsofti. Noissa niin kuin käytännössä pilvissä ei ole mitään eroa. Kaikki tarjoaa suurin piirtein samoja palveluita omilla nimillään, aika pitkälti samoilla hinnoittelumalleilla, ja kyse on niin kuin enemmän siitä, että mitä preferoidaan. Mä tuun itse asiassa tähän kysymykseen vielä palaamaan. Sitten kun mennään Gartner, tutkimusyhtiö Gartner, kuva ehkä edelleenkin näkyy, mutta meillä on paljon pienempiä toimijoita. Amazon näkyy, nyt puhutaan pelkästään IaaSista eli kapasiteetista. Amazon puhtaasti oikeassa yläkulmassa näyttää sitä markkinakokoa. Meitä löytyy sieltä Google ja Azure myös oikeasta yläkulmasta, eli aika tasaväkisiä oikeasti ollaan. Sitten meillä on paljon pienempiä toimijoita. Alibaba toki Aasiassa, Oracle ja IBM perinteisiä IT-palveluntarjoajia, jotka tarjoaa myös sitä pilveä omille asiakkailleen. Eli markkina on suuri ja en tiedä, kuinka paljon tarvii käyttää aikaa valintaan tai ei tarvitse käyttää aikaa valintaan, mutta hyvä ymmärtää, että pelaajia on paljon. Hyvin yksinkertaisesti se arkkitehtuuri, mikä meillä pilvessä on. Meillä on region, mikä me ehkä vanhasta ajattelumaailmasta niin kuin yhdistetään johonkin tiettyyn maantieteelliseen alueeseen. Eli meillä on jollain alueella, esimerkiksi se Googlen Hamina on yksi region, mitä Google tarjoaa. Sen yhden regionin sisällä on sitten availability zoneja. Edelleenkin Amazon, Google, Azure ja muut puhuu vähän eri nimillä näistä, mutta suurin piirtein näin. Ja availability zone on taas sitten niinku hyvin lähellä sitä perinteistä konesalia. Eli yhden alueen sisällä on aina yksi tai useampi eri konesali. Ja miksi se on rakennettu näin? Niin käytännössä jos yksi konesali menee alas, niin sulla voi olla palveluita edelleen Haminasta, Googlelta tarjolla niistä muista saatavuusalueista. Eli puhutaan siitä käytettävyydestä, saatavuudesta, vikasietoisuudesta. Ja se palvelu, mitä siellä pilvessä sitten loppujen lopuksi ajetaan, niin lähtökohtaisesti se ajetaan aina yhdeltä saatavuusalueelta, eli availability zonelta.
Sitten kun puhutaan sit pilviarkkitehtuurista, niin hyvän arkkitehtuurin mukaisesti sitten sitä palvelua, missä on usein useita eri osia sieltä pilvestä, useita eri yksittäisiä palveluita, niin sitä on hajautettu useammalle eli availability zonelle, jolloin jos yksi niistä tippuu alas, niin unelmatilanne, oletustilanne on ehkä se, että se koko palvelu ei tippuisi alas. Sitten kun mennään eteenpäin, meillä on ensimmäisenä Amazon. Nyt puhutaan 24 regionia, eli kun katsotaan maailman karttaa, toi itse asiassa kartasta varmaan puuttuu jotain pisteitä, mutta Amazonilla on 24 eri maantieteellisellä alueella konesalipalveluita, eli sitä pilveä tarjolla. Ja lähin niistä Amazonista löytyy Tukholmasta, toiseksi lähin löytyy Frankfurtista. Eli Euroopasta saa hyvinkin läheltä pilvikapasiteettia, vaikkei Haminasta nyt ottaiskaan. Noilla regioneilla on eroa, kaikkia palveluita ei tarjota kaikilla regioneilla. Eli tarkoittaa sitä, että usein Jenkkien tai Amazoninkin päämarkkina-alue Jenkit, niin uudet palvelut lanseerataan usein ensiksi siellä, mutta aika nopeasti ne tulee myös muille regioneille tarjolle. Ja tässä suhteessa tuo Tukholman regioni, niin otettava huomioon, että siellä se tarjoama on rajallisempi. Itse olen käyttänyt sitä Frankfurttia, toimii oikein hyvin ja käytännössä ei juurikaan eroa siitä, että se palvelu olisi tuotettuna Suomesta. Puhutaan ARR:stä, eli vuosittaisesta liikevaihdosta $33 miljardia. Tämä tässä olla viime vuodelta päivitetty luku. Verrataan seuraavaan, niin aukeaa. Mutta tuossakin tosissaan 24 regionia, 77 eri konesalia näistä, mistä voitte valita, mistä palvelua tuotatte. Azure, tämä on siitä hauska, että tämä kartta näyttää lähes samalta. Luvutkin on, tai kartta tietysti on sama, välitkin on lähes samanlaiset, pylpyrätkin on lähes samanlaiset. Yli 60 eri alueesta Microsoft tarjoaa pilvikapasiteettia. Verratkaapa ARR, äsken oli Amazonin 33 miljardia Azurella, eli Microsoftilla 11 miljardia, eli kolmasosa siitä. Nämä luvut muuttuu ihan niin kuin merkittävästi, jatkuvasti, ja niitä on tosi vaikea vertailla. Amazon nyt on niin kuin tietopaa puhdas pilvitoimittaja, Microsoft sekoittaa noihin lukuihin helposti myös sitä perinteistä. Ei sitten ole perinteistä liiketoimintaa enää sekään, mutta se ei ole ihan niin selvää, että mitä kaikkea lukuja tuohon 11 miljardiin Microsoftilla kuuluu. Kartasta nähdään edelleenkin täysin ympäri maailmaa tarjolla olevia palveluita, joten jos teidän asiakas nyt löytyy vaikka Etelä-Afrikasta, niin te pystytte tuottamaan Azuren avulla palvelun asiakkaalle sieltä. Google Cloud Platform, eli GCP, yhtä lailla ehkä vähän suppeampi kuin muut. Google on ehkä vähän enemmän myös niin kuin tekninen lähestyminen tähän, eli niin kuin, miten vetooko ne enemmän kehittäjiin, pelitaloihin ja muihin, mutta yhtälaisia löytyy käytännössä lähes samat palvelut kuin Amazonilta ja Azureltakin, 24 regionia, 24 eri aluetta, ja tosissaan Suomen Haminasta löytyy lähimpää. Se on hieno alue, ei sinne pääse, mutta massiivisen kokoinen vanha puu teollisuuden alue otettu ihan uuteen käyttöön. Tuossa taas vuosittain liikevaihto 8 miljardia, eli ollaan niin kuin lähellä sen Azuren kanssa, mutta kuitenkin hyvin kaukana siitä Amazonista. Jokainen näistä kolmesta pilvipalvelun tarjoajasta tuottaa jatkuvasti uusia, ne avaa jatkuvasti uusia alueita, uusia konesaleja, mistä ne niitä palveluita tuottaa. Viimeksi katoin Amazonia. Amazonilla oli tarjolla yli 100 erilaista palvelua niiden Amazon pilvestä. Kaikki nämä 100 palvelua oli käytettävissä suoraan luottokortilla. Sen kun luot tilin, laitat luottokorttitiedot sisään, osan palvelusta saat käyttää ilmaiseksi, osasta joudut maksamaan, mutta kaikki ne yli 100 palvelua on käytettävissä. Samalla lailla kuin Azurella ja Googlella, niin ne on käytettävissä heti. Globaalien toimijoiden lisäksi mun täytyy nostaa Vilpposen Antti
UpCloud ja Joel, ihan huikeita duunia tehty Suomessa sekä niin kuin infrakehityksen osalta, yksi nopeimpia levypintoja, mitä julkipilvi tarjoaa, löytyy UpCloudilta suomalaiselta toimijalta, myöskin huikeasti kansainvälistynyt toimintaa konesaleja löytyy myös käsittääkseni 4 tai 5 mantereelta jo nyt. Eli myös suomalaista vaihtoehtoa pilveen löytyy. Toki näissä pienemmissä toimijoissa DigitalOcean on ehkä joillekin tuttu. Hetzner löytyy itse asiassa Mäntsälästä konesali ja Linode. Ei haittaa, vaikka ette logoja muista, tunnista. Tiedätte vaan, että myös niiden isojen, mistä aina puhutaan, Amazon, Google, Microsoft, niin niiden lisäksi on huikein paljon hyviä vaihtoehtoja. Suosittelen lämpimästi tsekkaa myös tuon UpCloudin, jos nämä pilvipalvelut kiinnostaa. Mutta käytännössä siis puhutaan ihan samasta. Pienemmät pilvipalvelujen tarjot, niillä on vaan ehkä vähän vähemmän erilaisia palveluita käytössä. No siinä se oikeastaan onkin. Se, mikä on vaikea muistaa ja ymmärtää, on se, että meillä on niin sanotusti myös näitä pilvipestyjä, cloud washed providereita, eli missä nimeen on liitetty vaan, tämä on pilvipalvelu sitä ja pilvipalvelu tätä. Tätä on yksittäisen asiakkaan huikein vaikea tunnistaa, mikä on niin sanotusti aitoa pilveä, mikä siinä pilvessä ei ole. Mutta mikä siinä auttaa? On hinnoittelumalli on yksi. Mun mielestä ehdoton yksi määritelmä pilvipalveluille on se, että sulla on niin sanotusti mahdollisuus maksaa käytön perusteella. Sun ei tarvitse sitoutua mihinkään, sun ei tarvitse maksaa mitään etukäteen, vaan sua laskutetaan sun luottokortilta sitä mukaan, kun sä oot palveluita käyttänyt. Sä saat sen palvelun käyttöön myös heti, eli sun ei tarvitse venää sitä pilvipalvelusta, kun klikkaat tilaa, niin joku palaa ensi viikolla asiaa, että nyt sun palvelussa on toimitettu. Noin semmoisia kaksi asiaa, mitkä mun mielestä millä tunnistaa hyvin pilvipalvelun. Muita hinnoittelumalleja totta kai, niin kuin aikaisemminkin, jos sä käytät enemmän, tiedät, että sä tarvit enemmän, niin silloin sä voit niin sanotusti varata etukäteen, maksaa vähän etukäteen, sitoutua siihen, että sä käytät vähintään näin paljon kapaa, jolloin sä saat sitä halvemmalla siitä pilvestä. Sitten on myös volume-discountit, eli mitä isompi käyttö on, niin sitä isompaa alennusta palveluista saa. Eli se täytyy muistaa, että se niin sanotusti julkihinnottelu on se kaikkeista kallein versio, kuten niitä hintoja verkossa vertaatte. Toi fixed fee, mun mielestä se ei ole niin kuin pilvihinnoittelun malli, että sulla on joku kiinteä maksu palveluista. Teoriassa se voi olla, mutta mun mielestä se ei sovi tähän malliin. Turvallisuudesta. Mun mielestä pilvet on turvallisia ja kysymys siitä, mitä niin kuin ottaa huomioon, niin käyttäkää niitä palveluita, mitä siellä on valmiiksi konfiguroitu. Älkää ostako vaan kapaa ja ylläpitäkää sitä itse, vaan ottakaa niitä palvelut. Siellä on huikea määrä ihmisiä, jotka tekee sen ylläpidon. Erinäköiset tietoturvallisuudet ja muut ei kokonaisuudessaan, mutta osittain teidän puolesta. Turvallisuus useassa kerroksessa, niin sanottu sipulimalli, eli rakennetaan sitä infrastruktuuria pilven ehdoilla niin, että siellä on monta eri tasoa sen turvallisuuden rakentamiseksi. Kuten sanoin, monen eri maantieteellisen alueen, regionin, availability zonen hyödyntäminen, jolloin jos yksi menee alas, teillä on palveluina pystyssä. Varmistukset, älkää unohtako varmistuksia, se ihan sama mitä te teette, niin varmistakaa, koska se on niin nihkeetä, sitten kun te rupeatte rakentamaan uudestaan, kun teille ei enää ole. Hinnoitteluoptimointi, iso juttu. Edellisellä slaidilla niitä hinnoittelumalleja on tosi paljon, jolloin miettikää, jossain vaiheessa kun se käyttö kasvaa, niin tuolta löytyy isoja säästöjä. Raportoikaa, tai siis seuratkaa, detailed billing report alerts, eli pystyy rakentamaan myös niin sanotusti automaatiota sen päälle, mikä kertoo, jos tapahtuu jotain, mitä ei ehkä pitäisi tapahtua. Pilvissä myös se haitta on, että pystytte käytännössä ostamaan sieltä tosi kallistakin palvelua luottokortilta, ja todennäköisesti eka, joka teille soittaa, on teidän pankista, joka kysyy, että onko tämä teidän luottokorttilasku nyt varmasti ihan ok. IAMI, eli käyttöoikeuksien hallinta, kaksivaiheinen kirjautuminen, sama kuin käytätte Gmailia, Office 365 mailia, niin käyttäkää sitä kaksivaiheista kirjautumista siellä, niin kuin muissakin pilvissä, jolloin jos teidän tunnussalasana pääsee markkinoille, niin pelkästään niille ei pääse sisään, vaan tarvii sen keltakäyttökoodin, mikä löytyy teidän kännykästä. Sitten on erinäköinen compliance-puoli. Eli isoilla toimittajilla on huikea määrä sertifiointeja valmiiksi, mitä te pystytte hyödyntämään. Vikana löytyy vendor-lokki.
mikä tarkoittaa sitä, että jos te rakennatte teidän softan puhtaasti Amazon-pilven palveluiden päälle, niin sitä voi olla aika vaikea siirtää Azureen tai Googleen tai muualle, mutta jos se arkkitehtuuri on rakennettu tukemaan tätä siirtoa, niin silloin tuota ongelmaa ei tule. Mistä mun mielestä ollaan päästy ja mihin ollaan menty, niin ollaan lähdetty sieltä palvelimista, yksittäisistä palvelimista liikenteeseen, milloin piti itse osata käyttää, piti itse osata konfaa, piti itse osata ostaa, JNE. Ollaan päästy kapasiteettiin, eli laitteiden sijoistaan kapasiteettiin, mutta nyt ollaan päästy malliin, missä sä et oikeastaan, niin kun sua ei kiinnosta se kapa enää ollenkaan, vaan sua kiinnostaa vaan se, että sulla on jotain softaa, mitä sä siellä pilvessä ajat, ja käytännössä se pilvi hoitaa sen ihan sun puolesta. Ei sun tarvitse mainita siitä. Riittää, kun se luottokorttikapasiteetti riittää. Ja sieltä löytyy nimenomaan, kun pilviä käytetään, isommat konesalit, sieltä tulee skaalautuvuus, hintaetu, uudet palvelut jatkuvasti. Amazon julkaisee uusia palveluita, muutkin pilvet. Integraatiot eri palveluiden välillä, tietoturva ja se koodi. Julkipilveäkin voi ajaa puhtaasti koodilla. Eli jos mennään niin pitkälle, niin ei tarvitse klikkailla selaimella nappuloita, vaan sä voit käytännössä koodata sen sun koko pilvi-infran. Ja tästä mun mielestä päästään siihen, että pilvi ei ole sitä niin kuin pelkkää jonkun muun konetta, vaan se on oikeasti mun mielestä niin kuin liiketoiminnan mahdollistaja, mikä tarkoittaa sitä, että kun te mietitte, teidän täytyy mahdollisimman nopeasti saada niin kuin asiat tehdyksi, niin silloin ei lähdetä miettimään sitä, että mikä on, mistä mä meidän verkkokauppakomiin ja millaisen pannun mä ostan, kuka sen konfaa, vaan mennään sinne Amazoniin, saadaan tunnin päästä, kun ollaan tili luotu, niin sulla on palvelu pystyssä. Maailma on ihan erilainen kapasiteetin osalta, mitä se oli 5 tai 10 vuotta sitten. Koska meillä on hyvin aikaa, mulla on 3 kysymystä, kun te ette pysty kysymyksiä mulle välittämään suoraan livenä, tulkaa sinne muuten tuota Laurean standille kysymään, jos kiinnostaa. Mulla on 3 kysymystä. Is cloud safe? Lämpiössä äsken juteltiin Elisan Noora Hammarin kanssa, joka nyt on itse asiassa ykköstagella puhumassa. Mä kysyin, että onko ok, jos mä sanoin, että pilvi on safe, niin sit se hetken mietti sitä, että onko se ok. Sitten mä kysyin, että onko ok, jos mä sanon, että jos sä tiedät, mitä sä teet pilvessä, niin se pilvi on ihan huikeen turvallinen. Sä voit tehdä todella turvattomia ratkaisuja pilvellä, mutta jos sä yhtään mietit, mitä sä teet, tiedät, mitä sä teet, niin se on ihan huikeen turvallinen paikka tuottaa palveluita. Perus tilinhallinta, kukaan muu ei pääse sinne, ymmärrät sen hinnoittelun, käytä niitä valmiita arkkitehtuureja ja palveluita, jolloin sun ei tarvitse miettiä, että mikä on oikein ja mikä ei ole oikein. Toinen kysymys, kaikki miettii, mikä on se oikea pilvi, kapa, tarjoaja, niin musta siihen ei ole oikeaa vastausta. Siihen ensimmäinen kohta on se, että mikä on sun oma kompetenssi, osaaminen, mitä sä osaat käyttää, niin se on mun mielestä ihan huikea hyvä valintakriteeri. Toinen valintakriteeri, mitä sun kumppanit, tahot, kenen kanssa sä teet töitä, mitä ne osaa käyttää, mitä ne suosittelee, mitä ne käyttää. Edelleen yhtä hyvä valintakriteeri. Ja sitten on tämä ekosysteemimaailma. Mä en ole Azuren kanssa niin paljon viime vuonna toiminut. Mä en tiedä, onko se enää näin, mutta aikaisemmin se oli ainakin selkeästi näin. Niin sanotusti once a Microsoft partner, always a Microsoft partner. Eli se peruste käyttää Azurea tuli sieltä, että kun oli jo Microsoftin kanssa sopimukset olemassa, niin se oli joustavaa ottaa se Azure käyttöön. Hinnoittelu. Maantieteelliset niin kuin lokaatiot, tarjonta, edelleenkin ne on hyvin lähelle identtiset niissä palveluissa. Vika, vinkki teille, miten pääsee alkuun pilvipalveluiden kanssa. Niin jokainen pilvipalvelun tarjoaja tarjoaa ilmaista kokeilua. Eli kun luot sun tilin, sähköpostiosoitteen, tarjot luottokortin. Saat luotua tilin, sä saat sinne X euroa, dollaria, palveluita, mitä ikinä tahansa. Saat käyttää ilmaiseksi eka vuoden ajan. Monilla pilvillä tietyt palvelut on ilmaisia senkin jälkeen. Eli lähet kokeilemaan. Toinen kohta, ilmaista koulutusta, ilmaisia sertifiointeja pilvikapaan, pilvipalvelun tarjolle verkossa, sekä Azure, Amazon, Google. Mä laitan tämän esityksen jakoon jotain kautta, mistä se ikinä tuleekaan. Tulkaa standille kysyä linkkejä, mutta noita on tosi paljon. Ja vikana, AMKoodari.fi, 5 suomalaisen ammattikorkean yhteistyössä tarjoama, opintotarjoama
muille, niin sieltä löytyy myös pilviopintoja. Jos haluaa ihan korkeakoulutasosta pilvioppia, niin sanotusti niin se on ok. Ehdottomasti hakekaa mukaan ton linkin kautta. Ja musta on siistiä, että te olette olleet kuuntelemassa tätä tänään, ja mä oon huikean tyytyväinen, jos iso osa, no ei tarvitse kaikki, mutta edes niin kuin muutama teistä kiinnostuu pilvistä ja ymmärtää sen, että se ei ole pelkkää se koodi, näpytellään omalla koneella ja tuotetaan, vaan jonkun täytyy myös miettiä, miten tämä hommas kulaa, niin tsekatkaa oikeasti niitä pilviä. Sieltä tekin löydätte paljon uusia huikeita ideoita. Kiitos, huikean paljon kiitoksia kaikille, tulkaa standille kysymään lisää, mikä jäi mietityttämään, tai nähdään sosiaalisessa mediassa.